Ei jumala, joku kuuluu täällä. Joku ääni kautta jynkyttää. Ei vittu. No ihan hyvä. Keksikö tossa noin? Joo. Vittu kun näitä pyöreitä viiloja. Mä yritän jyrylle soittaa, että sanotaan numero hylätty. Häh? Mä yritän jyrylle soittaa, että sanotaan, että numero hylätty. Mitä se silloin meinaa? Eikö, en mä tiedä sitten. Onko se sitten, että tässä on pistetty katki sen puhelun? Voi olla. Voi olla hyvällä omalla tunnolla, ei tarvitse enää soittaa sitten, kun sieltä on soittaa. Anna mennä vaan. Täysillä. Ei kierteet päästä. Saatana seksikoppi poike. Miksi et sä menet sinne? No saatana kierteet menne. Apua. Tartana tuleeko kipinää? Mä soitan imotaksi. Ei vittu joo, tämmöstä ne. Vittu pitää mennä käden ulottuvilla. Vai, se on meisseli kädessä. Oh, mä en tiedä, mikä mulla on käden ulottuvilla. Karjaa vois ottaa. Kai vittu mun rupee vähän maistuu mullekin kyllä kohta, että miten sanoo kuski? Jumalauta. Pitää mua janossa. Jos se vähänkin vetää, niin on hyvä siinä sitten. Mä vedän yleensä arvaan mihinkään. Mä en vitti sitä silloin kaikkien kuulee, mutta se on semmoinen reikä, mihin aurinko ei paista. Joo, näin on. Oi jumalauta. Tuli mennään komea. Kato, tuli läpi oikein. Se mitään, se siinä kiristynyt laulu. Kopus oli vielä kierteessä. Joo, ja se ei muuta, niin mutteri perään. No kyllä siinä mutterikin saa, jos tarvii. Tää vähän pitemmän vielä. Hitsaa sen sinne. Perkele. Sisäänpääsy ilmaiseksi. Joo. Mikähän helvetti täällä on? Kaupunkilehti Metropoli. Mustaa valkoista. Ei tuo näy mitään taajuuksia. Mikä taajuus tuo KLF on sitten? Sitten Tampereella sen tai yksi näkee. On hieno. Se on jotakin 100. Haluatko ottaa sitä? Joo. Se on 101,6 mielestä. Joo, totahan mä kuuntelin viime vuonna, mutta sitten yhtäkkiä loppuu, mutta nyt se näköjään taas tulee.